ryssistä puhua? No minä olen käyttänyt, kun minulle ne ei ole milloinkaan ollut siis semmoinen halventava. Jokuhan kyllä tuntee, mutta minä näin sillä tavalla, että kun he itse asuvat Russiassa tai Rassiassa, niin Venäjän maalla, ja puhuvat paruskia, niin ryssiähän he ovat. Jos meitä suomalaisia sanottaisiin suomalaisiksi, niin emmehän me voi siitä loukkaantua. Minun mielestä en ainakaan koskaan halveksi heitä ja puhun sitten useasti ihanista ryssistä, muistaen kyllä mitä Stalin meille teki. No, sä mainitsit nämä naiset ja sanoit, että yhtään kirjaa ei voi kirjoittaa ilman, että siellä olisi naisia mukana. Minkälaiset ovat ne naiset, jotka ovat päätyneet tämän Loimun ja Lumen sivuille? Minkälaisia naisia oli mukana Venäjän retkellä? No siellä on siellä hovissa on 2 merkittävää naista. Aleksanteri ensimmäisellä on sisar Katariina, joka on hyvin viisas ihminen. Ja Aleksanteri sanoi, että sinustahan se olisi pitänyt saari värvätä eikä minusta poloisesta pojasta. Ja tämä Katariina suoraan johtaakin koko maata sinä aikana, kun Aleksanteri on Ruotsissa Bernadotten kanssa ryyppäämässä. Ja sitten on vielä vauhdikkaampi henkilö. Tämä on oikein vauhdikas on leskikeisarina Maria Jegorovna. Ja hän on semmoinen, että hän pistää bileet pystyyn. Ja hän ei häpeä sitä, että hän on tsaari. Siis tsaarikeisarina ja tätä huvia. Kun hän ajaa vaunuilla, niin siinä pitää olla 6 hevosta vetämässä ja kaikki ovet auki. Että lonksuu oikein. Ja hän tarkastaa paraateja ja sitten hän järjestää semmoisia erikoisia illanviettoja, joissa yksi osa on se, että parjataan Napoleonia niin paljon kuin suusta lähtee. Mielenkiintoinen henkilö ja tämä vielä rakastuu sitten Ranskan suurlähettiläiseen, että alta pois. Ja sitten vielä yksi on tietysti se rakastajatar, joka oli siis tämän Venäjän armeijan Kutuzovin rakastajatar. Hän saa sen ikään kuin palkkioksi, kun hän tekee niin suuren työn, että voittaa Borotinan taistelun. Ja tästä naisesta minä tykkään. Hän on eloisa ja puhuu mitä tahtoo. Hän saa vielä aika tuntemattoman sotilaan kohtalonkin. No, sä kuvailet esimerkiksi tätä Maria Jegorovnaa, sanot, että se on rääväsuinen. No kyllä hän onkin. Se vanha hovihan on ollutkin muutenkin semmoista kummallista, jos ajatellaan, että Pietari ensimmäisen syöminkejä, niin eihän niihin millään tahtonut uskaltaa mennä, kun jos ei siellä muuta ollut, niin oli piirakoita, jos oli rottia sisällä ja jos oli yhtään poskipullolla, niin tsaari otti hampaan pois. Että tämmöistä. Ja sitten Katariina toinen on kuuluisa näistä rakastajista, kaartin upseereista. No, kun sä mainitsit tämän Kutuzovin rakastajataren, niin siellä on musta aika hauska juttu vielä tästä lapsen hankkimisesta. Eikö niin? Minkälaisen niin, pojan pistä? Semmoisenhan se ikään kuin päättää. Niin. No, sulla on ilmeisesti valittuna sieltä pätkä, jonka luet. Liittyykö se juuri tähän kohtaukseen? No se sillä tavalla liittyy, että tämä rakastajatar näkee näin, että sotilaat tappavat, kun se sotilaan tehtävä on semmoinen. Mutta naiset ovat vastapuoli. Naiset synnyttävät ja korvaavat menetykset. Se on se, mutta sitten hän moittii
sitä, että täällä vaan puhutaan täällä armeijassa tästä kuolemattomasta sotilaasta. Ja nyt mulla on tästä se näytö. Hyvä. Annako mennä? Anna mennä. Joo. Sotamies Lazareville myönnettiin Tilsitissä mitalli. Siellä Napoleon oli sanonut, urhoollisuus herättää kunnioitukseni, havaitsenpa sen missä sotilaassa tahansa, omissa tai vihollisessa. Tuokaa Venäjän keisarikunnan urhoollisin mies eteeni. Tahdon ripustaa Ranskan kunnialekon ristin hänen rintaansa ja myöntää hänelle 1200 frangin vuotuisen eläkkeen. Repaleinen ja ruudilta löyhkäävä mies talutettiin hänen eteensä ja evästettiin pysykki vapisematta tomppeli. Lazarev ei tutissut. Hän ei ollut säikkynyt tykinkuulasateessakaan, tutisiko hän nyt reilulta vaikuttavan miehen edessä. Pietarissa aatelisti muutti suunsa paikkaa. Suu siirtyi korvalliselle ja alkoi siellä kädistä. Onko kysymys Ranskan kunnialeikannan mitallista vai jostakin muusta? Sotamies Lazarev puhuu ainoastaan Ranskan kunnialeikannan mitallista. No, ottiko Lazarev vastaan sen häpäisyn? Otti. Miten hän voi Venäjällä ylpeillä Ranskan kunnialla? 1200 frangia ei ole häpäisy. Mitalin takia Lazarevin täytyy taistelussa esiintyä rohkeana, seisoa suorana luotien viuhuessa ja huiskia niitä kädellä kuin kärpäsiä. Sankaritekoja alettiin kerätä. Kaikki kirjattiin raportteihin. Kirjurit liioittelivat. Lazarovin tekemiksi merkittiin sellaisiakin, mitkä oikeastaan tykkimies Raikka teki ja kenraali Snoinyiden toimitti kentällä auringon helottaessa. Vihdoin aloittiin tulkita, että sotamies Lazarev on kuolematon. Luoti viuhuu sivuitse, miekka ei osu, pistin ei pistä. Kerran Lazarev kipusi tammeen johtaakseen tulta. Ranskalaiset hoksasivat otuksen vuohion puussa ja nostivat musketit poskilleen. Oksa katkesi ja Lazarev rojahti alas tuhansien tammenlehtien ryöpytessä. Olin vähällä loukata haarukkani, Lazarev puhui vakavin huulin. Viholliset asettivat miehen multapenkkaa vasten. Hän pyysi viimeinen toivomus, kunnon sikaari. Toivomukseen myönnyttiin. Lazarev nuoli sikaria himokkaasti. Hän puri sikarin päät rikki ja löi sen sitten tönkkösuurien sormiensa väliin. Toimitti viimeistä askarettaan tässä maailmassa. Ihan liikuttava oli se askare, mutta pitkäveteinen. Sikari reväistiin häneltä ja iskettiin nurmeen säkenöimään. Kuului komentoja. Lazarevkin iski asennon muiden mukana kuitenkin näin lausuen. Ranskan kunnialeikannan ristiinkö te tähtäätte vai singahtelevatko luodet sivuun? Mon Dieu, miehellä tosiaan on Ranskan kunniarista rinnassa. Kunniamerkki rinnassa Lazarev hurmasi monia. Noin urhoollista miestä ei pidä opettaa huonoille tavoille. Antakaa hänet meidän vuoteisimme, neidot anoivat. Nyt tulee muistaa ranskalaisen runoilijan sanat. Hehkuvat ovat hekuman kukat. 3 naista tuli Lazarevista valeraskaaksi ja 3 oikein. He synnyttivät nuorukaiset kukoistavan Ranskan kunniaksi. Vihdoin Napoleon lähetti venäläisille pyynnön, hakekaa se vintiö kotiin. Me voitaisiin Harrin kanssa vielä puhua vaikka Moskovan palosta ja herra ties mistä asioista. Harrilla on ihan oma tulkintansa täällä, että se mitä historiakirjat sanoo, niin se ei varmaan ole totta, kun on lukenut Harrin kirjan. Että kiitos Harri, tämä oli nyt ensimmäinen kerta, kun te olette kuulleet tästä kirjasta, eli kirja on ilmestynyt juuri nyt, eli se on ihan uunituore.